No mitäs tässä juniorin kauden päätöskisoihin mukaan lähin sitten vähän niin kuin huoltomiehen roolissa, että kisoja kattelemassa. No mitkä odotukset on juniorilla? No tietysti nyt koittaa siinä mahdollisimman lähelle kärkipäätä itteensä NG, että tietysti Mikolla ei vielä oman ikäluokan kisoja näissä karkeloissa ole, että vähän sitten vanhempien kanssa joutuu vääntämään, mutta se on ihan hyvää koulua sitten. Mittaakysy, oletko valmis? Sitten kun sä oot asettanut, oletko valmis? Sitten otetaan tuo haara. Ja silloin on monot ja haalarit kaikki päällä. Niin, eli haara ei saa olla nyt, mikä on tuo mitta otettiin tästä, niin se ei saa olla, paljonko se saa olla? Ei saa olla sen alla. Eikä pitää olla tiukka se haaramitta. Niin. Siinä tulee kengän kanssa sitten. Se on kenkä siellä alla. Ai niin justiin, niin onkin. Pistän kiertämään tuon osallistujaluettelon, pankaa siihen nimenne ja puhelinnumeronne ja sääntöjen mukaan seuralla on yhdellä henkilöllä puhevalta, eli pankaa ruksi sen kohdalle, jolla on puhevalta ja seurassa tässä kokouksessa. 13, 15, 18 ja 20, niin nyt palattaisiin järjestelmään, missä on 10, 12, 14, 16 ja 18 ja niin edespäin. Hyvä on fiilis, ei siinä. Ja vähän tulee lunta taivaalta, mutta ei anneta häiritä. Että toivottavasti tuo kelikin on semmoinen, että siellä pystyy tasapuolisissa oloissa vetämään. Saadaan tasapuoliset olosuhteet kaikille tälläkin päivällä. Kiirettä pitää. Otatko se torso? Eipä tässä kummempi. Numero 21. Vuorossa numero 21, Valtteri Karhumaa. 65 metriä. Hypyn pituus 65 metriä. Hypyn pituus 62,5 metriä. Ja pisteet 88,8. Ja Valtteri meni toiseksi tässä vaiheessa. 28 Veeti Suontamalahden hiihtoseura. Hypyn pituus 70 metriä. Se meni ihan hyvin jo. Vähän siinä vielä parannettavaa. Ihan hyvältä ainakin tässä vaiheessa vielä vaikuttaa. Ihan kohtalaisia hyppyjä pysty tekemään. Riittää tänne ihan hyvin tuloksia. Miten pojalla onnistuu? Hyvin. No niin se pitää. Niin. Entä siellä? Ihan ok. Numero 5, Anna-Maija Oinas, Taivalkosken Kuohu. – 41,5 metriä. No sehän meni mahtavasti. Anna-Maija. Oliko se odotettu tulos? Suomenmestari Julia Tervaharju. No oletko tyytyväinen kun hopeaa? 222,8. Kerro vähän sun hyppyistä, minkälaisia. Anna-Maija Oinas. 187,7. Hyvin ne meni. Molemmat? Kolmas pronssia Elli Miten tuo? Seppänen. Nämä tytöt osaa jatkaa ihan hyvin. hiidosta. No niin, ja näin on lähtö tapahtunut. Ensimmäiset hiihtäjät on päässeet taipaleelle. Numerolla 51 Leevi Mutru, numerolla 19 Atte Ketto. Niittykoski 22 sekuntia johtavan perään ja Elli Seppänen 27 sekuntia. Jälkeen starttaa liikkeelle. Miehet 18 vuotta, numerolla 22 Arttu Pohjola 39 sekuntia. Ja Ryseit Iketa 48 sekuntia. Vilma Meis lähtee naisten sarjassa 58 sekuntia, kärjen jälkeen Olli Salmela 49 sekuntia yleisessä sarjassa.
Näkeräinen ampumahiihtäjä ja voitti meidän Hyvä Akku! Mikä Ville Karhumaa numero 16 on paraliittoisella hienosti. Onnittelut valmentaja. Kiitos. Jatkakaa valitsemallanne uraa. Yritetään jatkaa. Valmennustyötä on tehnyt Lapin-urheilupistolla nuorten olympiavalmentaja Pestille 11. Ja numero 20 Markus Hot. Millä fiiliksellä? Hyvä. Ja palkinnothan tässä jakaa järjestelytoimikunnan puheenjohtaja, kunnanjohtaja Jukka Mikkonen, apunaan Tapio Räisänen, kilpailujohtaja. Ja sitten fanfaarit. Toinen ja hopeaa Anna-Maija Oinas, Taivalkosken Kuohu. No ihan hyvin meidän porukan osalta, että Julia voitti naisissa kilpailun ja sitten Miko oli miehissä sitten 6. Niin. Ei tässä hurjilta kummempaa kautta päätellessä kilpailuja osalta. Siltäkö tuntuu? Kyllä, joo. Toki jäädään vielä tänne pitämään palaveria vielä maanantaiksi. Hyvä fiilis. Positiivisella mielellä eteenpäin kauden viimeiseen kilpailuun. No jo hyvä nyt. Tästä on hyvä lähteä kesän kautta. Sehän oli hyvä. Joo. Mikä on miehellä tavoite? Voitto. Aina kesälomaa. Tilannehan näyttää hyvältä. Aurinko paistaa ja linnut laulaa, niin hyppykeli mitä mainii. Iloisella mielellä ja hymyssä suu hypätty. Kiitos. Puolustetaan viime vuoden mestaruutta ja otetaan se takas kotiin. Mikäpä siinä. Päivä aloite. Miten valmentajapuolella? Katselen Kontiolahden hiihtoja. Miten siellä menee? Viimeisimmät ohjeet on, että pitkälle ja kauniisti. Eikö sitä sillä voiteta mäkin? Parempi kuin ei neuvon liikaa. Kyllä miehet jo tässä vaiheessa tietää mitä tekee. Hypyn mitta 64,5 metriä. Ja pisteet 94,8. Numero 24. Ja näin toinen kierros on lähtenyt vauhtiin. Sieltä liukkuu alamäkeä, ylämäkeä Anna-Maija Oinas. Ja hyvällä hypyllä. Ja Anna-Maijan pisteet tämän päivän kisassa yhteensä 67,7. Emeli, vuorotelle otatte noita numeroita. Ei mennyt rikki. Sehän meni nappiin. No joo, vähän. Tietysti ihan hyvä hyppy oli. Parempaankin pystyy, mutta tähän rakoon oli nyt ihan hyvä. Ihan mukava. Tietysti harmittaa, ettei toi kärki ole paikalla tai muut kärjestä. Jennyllähän on polvi rikki, mutta ihan kiva oli käydä hyppäämässä vielä viimeisesti. Mitäs on olosuhteista? Ihan loistavat, ei mitään ongelmaa. Ei vois parempi kevätkeli olla. Paljonko nämä harjoittelee? Mä harjoittelen vuoden ajasta riippuen. Kesällä harjoitellaan tosi paljon, pari kertaa päivässä. Talvella sitten mennään kisojen mukaan. Miten on kisoja, niin reenataan sitten niihin aina. Eka hyppy oli varsin hyvä. Tokaan tein huonolta. Hyviä hyppyjä tuli hakemaan. Joo. Onko tuttu mäki? On. Tästähän on junnuna hypätty aika paljon. Siitäkin oli apua varmaan vähän. No joo, ihan se. Aina mukava tuttu mäki. Niin. Joo, joskus pitää vähän taukoa, niin jaksaa taas sitten jatkaa. Tää on nyt viimeinen kilpailu nyt niinku tälle kaudelle. Joo. Tälle kaudelle. Niin. Että nyt oli tarkoitus olisi ollut jäähän vielä Rukalle harjoittelemaan, mutta nyt näyttää siltä, että siellä ei enää mäki tuu kuntoon. Meikäläisen niinku mäkiuran niinku vaikea ja heikoin kausi. Semmoisella pienellä selkävaivoilla kesä ja piti heti siihen alkuun sitten passailla harjoittelua. Ja sitten kun alkoi kroppa kestää reeniä, niin sitten tuli aina vähän väliä kaikenlaista sairastelua. Niin semmoinen tosi rikkonainen kausi, se kyllä sitten näkyy niin kuin tässä tuloksessa.
niin kuin varmasti nytkin harjoittelussa suunnitelman mukaan pystynyt täysin toteuttamaan, niin olisi ollut ihan hyvä ja riittävä, mutta sitten aina kun joutuu liikaa soveltamaan, niin se sitten näkyy tuossa hommassa. No, ei mennyt putkeen. Nyt meni näin. Hypyn pituus 80,5 metriä. Ihan mukava oli päättää kausi nyt täällä, kun oli hyvä keli ja ihan hyvät kisat. Toinen Ville Larinto, pisteen 262,7. Kolmas Antti Aalto, pisteen 255,2. No niin, kiitoksia. Mitali on mitali. Odotti jäänyt vaan telemarkitteja. Mä makkaraa syönyt tänään. Viikon voi pahoitteella. Joo. Mihin perustuu voitto? No hyvin hyppyihin, oman tasoisiin suorituksiin. Tai ei tuo ansaitsi ehdottomasti. Niin. Voiton, että pystyt tekemään yli 80 metrin hyppyä vielä telemarketilla, mikä minä kyykkäsin. Kaikki pelas. Kyllä viimeisen päälle. Ei minkäänlaisia moitteita. Our athletes will flag us. Be really strict. Yeah, you have to go. TA kiitti kaikkia ja oli tyytyväinen ja urheilijoilta eikä taustajoukoiltakaan ole tullut mitään palautetta, joka kertoo siitä, että ovat tyytyväisiä. No miten valmentaja huoltaja? Mitäs tässä? Kaikki, jotka on tuohon osallistuneet pokaalin hankintaan, niin pääsevät kuvaan. Ja Mikko Lukkari ja häntä avustaa maailmanmestari Tapio Räisänen. Ja pojat, näitä ei käytetä sitten kirjeenvaihtoilmoituksiin näitä kuvia, mitä teistä tulee tuonne. No niin, näin on 6 parasta saanut palkinnot ja vielä valokuvat. No ihan kohtalaisesti, että kuitenkin mitali nyt sai, että siihen nyt voi olla kohtuu tyytyväinen. On täällä monet kerrat oltu, että leirillä ja kisoissa. Lomalaisilla on nyt rupeaa ranne olemaan niin siikakunnossa. Niin, ja kireitä siimoja. Se oli ihan, se myöllä näki, että... Just puhuttiin, että nyt tämmöisiä kelejä pitäisi hyödyntää, että keväällä kun aurinko paistaa, hyvä mieli kaikilla ja pitäisi vaan asustella tuolla mäessä nämä hienot olosuhteet vielä.